Solmupuulla työskentely aloitetaan kiinnittämällä pohjalangat. Eli työskentelyssä tarvitaan 2 pohjalankaa, joiden päälle sitten kiinnitetään ne solmunukat. Ja pohjalangan on hyvä olla vahvaa, joustamatonta lankaa. Kalalanka esimerkiksi on oikein hyvä vaihtoehto. Solmupuussa on toisessa päässä on naula, joka on irrotettava, ja toisessa päässä on 2 reikää ja niihin lukitustapit. Ja näiden väliin pingotetaan sitten ne pohjalangat. Pohjalangan pituus on halutun työn pituus ja siihen sitten työskentelyn varaa, että saadaan kiinnitettyä niin parikymmentä senttiä sinne lisää. Pohjalanka voi olla joko yhtenäinen, jolloin sitten taitekohta tulee tänne toiseen päähän, tai sitten voi solmia 2 lankaa yhteen. Eli toinen pää naulan ympäri ja pujotetaan sitten toisen pään langat sinne reiistä. Eli otetaan siksi aikaa lukitustapit pois. Pujotetaan langan päät, eli tähän jää aina se työskentelymatka ja sitten muut on siellä reiästä kulkee. Toinen pää. Noin, eli vedetään kireälle ja lukitaan sitten vetämällä täältä reikien alta tiukalle. Eli langat saa olla mahdollisimman tiukat ja lukitaan niillä lukitustapeilla. Näin, eli sitten solmupuu on valmiina työskentelyyn. Sen jälkeen aletaan solmia niitä nukkasolmuja. Käytetään haluttua lankaa. Tässä on paperinarua ja haluttuja pituuksia, eli tehdään nukkanippuja. Ja taitellaan sitä lankaa sopivan mittaiseksi. Ja nukan pituus on 2 kertaa haluttu nukan pituus ja sitten solmimisvara siihen päälle. Eli tässä on noin 15 sentin nippu nyt, millä alan solmia. Ja se asetetaan tähän pohjalankojen päälle ja taitetaan molemmin puolin lankojen päät niin, että ne tulee sieltä lankojen välistä ylös ja nousee sieltä naulan puolelta ja sen jälkeen kiristetään. Eli näin on 1 solmu valmis. Ja tätä toistetaan ja työskennellään niin pitkälle, kun tässä on tilaa. Eli niin pitkälle, kun päästään solmimaan, niin työskennellään näin. Ja aina vedetään, kiristetään ne lankaniput solmuina sitten tiukaksi. Eli pohjalankojen päälle, sitten molemmin puolin kiertää sen pohjalangan. Ja kiristetään. Ja taas edellisen viereen. Ja nukkalankaa, niin sitä voi tehdä joko näin taitellen, jolloin siihen tulee lenkkejä. Jolloin niin kuin tässä mallikranssissa saadaan oikein sellainen muhkea lenkillinen nukkapinta. Tai sitten voi tehdä pätkistä. Tai sitten voi nämä lenkit avata leikkaamalla. Eli erilaista pintaa saadaan erilaisilla materiaaleilla ja leikkaamalla tai lenkeillä. Eli näin. Eli työskentelyä jatketaan niin pitkälle kuin mahtuu solmimaan ja sen jälkeen tehdään sitten pohjalankojen siirto eteenpäin, niin päästään taas jatkamaan matkaa. Eli niin kauan kun on mukava solmia tänne, niin voi jatkaa. Täältä tulee vähän lisäkoristeitakin. Näin. Eli sitten irrotetaan solmupuusta ensin kiristystapit. Ne voi ottaa hetkeksi ihan pois. Ja sitten se naula toisesta päästä. Se on ihan vaan noin pistetty. Ja vedetään sieltä lisää pohjalankoja niin, että valmistyö jää sinne nyt naulan taakse. Eli laitetaan se takaisin siitä pohjalankojen välistä paikoilleen.
Sitten taas kiristetään samalla tavalla kuin alussa niillä tapeilla sitten ne langat kireäksi. Ja taas voi jatkaa työskentelyä. Näin, eli tästä jatketaan. Ja tällä voi tehdä niin pitkälle, kun niitä pohjalankoja riittää. Ja tarvittaessa niitä voi jatkaa solmimalla ihan toisiinsa. Ne jää sinne piiloon sitten solmujen alle. Tai sitten näitä pätkiä voi sitten yhdistää solmimalla pohjalangat sitten eri pätkistä yhteen, jos haluaa vielä pidemmän pätkän. Solmunauhan alapuolelta tämän näköistä, eli ne solmut asettuvat siellä sitten ikään kuin palmikoksi. Valmis solmunauha kieputetaan pohjarenkaan ympärille. Pohjarengas voi olla valmis rengas tai sen voi tehdä napakasta rautalangasta kieputtamalla muutama kierros itsensä ympärille tai jopa kierrätyshenkisesti vaikka pesulan henkarista yhdistämällä. Ja valmista solmunauhaa aletaan vain pyörittää renkaan ympärillä. Mitään kiinnityksiä ei tarvita tässä kohtaa, vaan kiedotaan ympäri ja ympäri. Eli niin pitkällä nauhalla, että koko pohjarengas on sitten peittynyt. Ja vasta loppupäät sitten solmitaan yhteen ihan solmimalla, sitomalla ja sitten kranssi on valmis. Eli tämän näköinen on sitten valmis kranssi ja sitä kannattaa möyhentää sitten oikein reilulla kädellä, että saa kaikki lenkit mukavasti irtoamaan toisistaan.